vaiheessa 90 minuutin jälkeen ollaan tasatilanteessa, niin sitten puolen tunnin jatkot ja siihen päälle tarvittaessa myös rankkarit. Tavalla tai toisella tänään toinen näistä joukkueista selvittää tiensä kapin välieriin ja hakaa vastaan. KPV:n maalivahti olisi niin montaa hyvää torjuntaa vetänyt sitten. Kovaa prässiä tarjoilee TPS tässä tilanteessa. Jakonen kirmaa pallon perään ja pääsee väliin, mutta... Nousonesin hyvä ristipallo, nyt pääsee Alho. Alho hyökkäys kolmanneksella palloon, loistava syöttö, Väänäsen paikkaan tässä laukaus, mutta suoraan päin Koposta. Mahtava pallo Nikolai Alholta, ja se on tähän mennessä tämän ottelun paras maalintekotilanne. Santeri Väänänen pääsee yrittämään. Murillo hyvin siihen taskuun pelaa, ja näin on jälleen HJK:lla tilaa tulla. Ja pallo tulee vähän kuin vahingossa siihen Riku Riskille, jonka laukaus hiuksen hienosti takatolpasta ohi. Siinä on erinomainen tilaisuus Riskillä jälleen kerran kurittaa vanhaa seuraansa, mutta tällä kertaa... Hyvä levitys, ja Al-Hassanilla on tilaa vasemmalla. Vielä alaspäin tiputus Jakoselle. Jakonen... Lähtee tekemään omia liikkeitään. Al-Hassanin keskitys. Musatsi on maalilla. Musatsi puskee ja puskee maalin katolle. Erinomainen pallo ghanalaiselta Masahoudou Al-Hassanilta. Murillo. Hyvin keskustaan. Väänäsellä on ihan mukavasti tilaa. Väänänen ohittaa siitä Strasserin ja sitten loistava syöttö eteenpäin. Nyt on Riku Riskillä paikkaa tulossa. Riski puolittain läpi. Viimeistelyyritys, mutta Koponen selvittää. Musatsi vai Rähmönen? Musatsi laukoo sivuverkkoon. Todella lähellä. Ja siinä... Näin tulee Koposen seuraava pitkä avaus. Musatsi voittaa ykköspallon. Kakkospallo on Rasmus Schüller. Sitten Strasser. Nyt menettää vaarallisessa paikassa. Näin tulee Atom. Atom ja sitten Riski tekee oman liikkeensä. Riski, missä on Koponen, seikkailee ja sitten loistava liuku Pikkaraiselta. Ja se tulee kyllä Kreivin aikaan, nimittäin Jere Koponen on siellä omilla teillään ja siinä oli maali aika lailla pahasti kyllä auki. Lähtöiden peluri HJK:ssa jo taustaa löytyi vahvasti pitkään ennen noita Rovaniemen vuosiakin. Käytännössä voidaan laskea klubin kasvatiksi. Vaikka Hongassakin juniorivuosina aina aikaa vietti. Nyt kuitenkin kulmapotku liikkeelle. Etualueelle vaarallisesti pomppii ja pomppii maaliin. Näin menee HJK 1-0 johtoon Daniel O'Shaughnessy. Ja sinne tuulettamaan HJK kannattajien eteen. Klubi siirtyy 1-0 johtoon, kun 65 minuuttia on Turussa pelattuna. Ja näin tarraa HJK välieräpaikkaan kiinni. Nyt on TPS tiukan paikan edessä. Daniel O'Shaughnessy toisessa pelissä peräkkäin maalinteossa. Ja aikamoisen pomputtelun jälkeen lopulta pallo maaliin päätyy. Siitä niin toisella yrittämällä lopulta pystyy O'Shaughnessy Jere Koposen yllättämään. HJK johtaa tätä ottelua 1-0. Lingmanin kulmapotku, Riski jatkaa. Ja maalin edustalla toppari O'Shaughnessy. Anteeksi, David Brown. Jonas Vahtera, keskitys. Ja Roope Riski jatkaa päällään, mutta jatkaa ohi takakulmasta. Musatsi suojaa. Pallo pysyy kentällä. Sitten Niklas Pyyhtiä. Nuori Pyyhtiä. Loistava katko. Anteeksi, David Brownilta. Olipa mahtava takajalan katko. Sitten Lukas Lingman. Ja Pikkarainen liukuu. Brown. David Brownin keskitys on hieno ja Vahtera pääsee puskemaan vapaasti takakulmalta, mutta ei pysty paketoimaan tätä ottelua. Siinä oli mahdollisuus Joonas Vahteralla pistää tämä ilta ja HJK:n välieräpaikka pakettiin. Tatu Varmanen kulmalipulla, nyt ei tukea tule sinne tarjolle. Varmanen saa vasurinsa vapaaksi, keskitys tulee ja sieltä yritys on Diop hyökkää palloa kohti, mutta HJK-puolustus selvittää. Ja näyttää siltä, että klubi painelee tästä välieriin hakaa vastaan. Vielä viimeisen tilanteen pystyi TPS järjestämään.
Näin soi Mattias Gestraniuksen pilli. Tämä ottelu on päättynyt ja se on päättynyt HJK:n 1-0 vierasvoittoon. Joten klubi jatkaa voitokasta kulkuaan vuoden 2020 puolella. Se ei ole vielä kertaakaan hävinnyt tämän vuoden puolella. Eikä häviä tänäänkään, vaan päinvastoin 1-0 vierasvoitolla. Klubi jatkaa KaPin välieriin. Se on varmasti juurikin se tulos, mitä HJK täältä Turusta lähti hakemaan. Voitto ainoa, mikä merkitsee tässä vaiheessa. Ja lauantaina sitten Valkeakoskella luvassa Suomen KaPin välierä. Klassikko kahden Suomen KaPin menestyneimmän joukkueen FC Hakan ja HJK:n välillä. HJK:lla niitä mestaruuksia on tällä hetkellä eniten ja Hakalla sitten toisiksi eniten, joten todellinen Suomen KaP-klassikko luvassa.